Tai lokin lipas on aina vähän tällainen hankala. Ihan vapaasti saa mun kosketella ja katsella ja tämmösen, kun löytyy mielelläni annetaan paukkuja. Että on tavallaan turha painaa tällä tätä koko pakettia alaspäin. Niin. Jätä patronin tähän ja paina koko pakettia sillä pyökunnalla, niin sitten se on vaan helppo liuvu. Joo. Niin sä vaan niinku ohjaat sen ja sitten painallat siitä. Mutta se täytyy olla just sen verran etupuolella sen patronin, että se menee siitä, se just näin. Koska siitä huulien kohdalta se ei mene niinku suoraan sinne taakse. Mitä noin kolme ensin? Noin. Ei pemppana paa. Plop! Joo, nyt on. Oi. Hyvä. Ota aseesta ote. Mahdollisimman ylhäältä. Yes. Lippaan vaan laittaa kiinni. Loistin eteen. Ja kun osut, niin vaihdat taulu. Okei. Okay. Rauhallista sotaa. Laita kaikki kutikäden sormet liipasinkaaren alle. Ja, mutta voit pitää liipasinkaaresta kyllä kiinni, mutta okay. Just näin. Niin nyt on hyvä. Loki on varsin, se on niin kevyt. Rauhallinen se on. Aika lyhyt toi. Ja se on helvetin lyhyt. Mä vielä väkisin kiristyy ote, niin se lähtee alas. Joo, rauhallista. Hei, nähän mitä pitkiä. Mä teen laukaisun päätöstä vaan. Anna sen sormen liikkeen. Luontaisesti. Ja ootat, että se asettaa. Peremmälle vaan. Punaisen pistän sinne muun väliin. Oho. No se oli viimeinen siinä. Ja otan lipas siitä. Hyvä. Eikö se ollut pikkusen eri? Ei tarvitse peukalolla sen varmasti. Pois. Ja voit pitää peukalolla sinne varmasti. Se on ihan hyvä paikka. Näkyykö nyt te punaisen? No niin. Vaihda taulua. Rauhallinen sarja. Anna mennä vaan. Kyllä se menee. Yes. Se on taaksepäin suuntautuva liike. Ja puristava laukka. I'm gonna walk up there.